sanoitte? Tänään Sotkun asiakkaat kertoo, minkälaista taidetta he toteutti. Merenneidon niinku kullat, Arielin kampa ja sitten se koralliriuktasen vesi, sellainen puhdas, ihana Kreikan kirkas vesi. Picasso. I like it, Picasso. Mä haluan nähdä puhaltamassa. Mä otin tänään nyt sitten tämmöiset mun lempivärit tänne. Eli keltaisen ja pinkin ja vihreän. Niin sit mä ajattelin, että koska kaikkea täytyy olla aika paljon, niin sit mä laitan tänne tämmösiä vihreitä koristeita ja sit mä laitan vähän kuulupasta, niin sit se on tosi kiva. Aivan mieletön. Synttäritytön teo. Kyllä. Ihan sairaan ihana. Tän ideana oli viherkassit. Mulla on kotona tosi paljon viherkasveja, niin se oli ideana. Tää on aivan ihana. Joo.